Mä olen täysin syytön koko tähän jupakkaan. Eli sinulta seksiseppo ei mitenkään häiritse Stellansin mainetta. Käppane. Selittelyt ei nyt auta. Käppane. Täyttyykö irtisanomisen edellytykset todella? Eikä tässä nyt riittäisi varoitus? Varoitus tuli jo, kun kauppa oli auki mitenkä sattuu. Käppane. Ylemmiltä tahoilta tuli käsky pelastaa kauppaketjun maine. Et se uusi Stellans henkisempi yrittäjä. Mä teen vaan työtäni. Voi perhana. Katos. Uskaltaudut sentään ulos kotiovesta. Näkyykö siellä vielä niitä mielenosoittajia? Uskomatonta, että jotkut jaksaa tolla tavalla meuhkata toisten lemmeasioista. Eikö niillä ole omaa elämää? No, mikä on? Joku sä oot saanut pommiuhkauksiakin. Stellans irtisanomaan yrittäjäsopimus. Stellans irtisanoo yrittäjäsopimus. No niin. Eli silloinhan me voi pari nelosta kaikki. Eero haluaa vaan olla yksi. Päätös Stellansin johtoportaassa oli jo tehty. Noin vaan. Miten ne tolla tavalla ottaa itteensä? Kaikki julkisuushan voisi olla hyvää julkisuutta. No, enpä tiedä. Jos tällaisen ei ymmärrä sun julkisuusarvoa, niin teet sen itse. Kehität jonkun oman tuotteen. Sullahan on jo brändi valmiina. Seksiseppo. Ei, kun romantiikka. Seksiseppo. Sopat ja antiikki. Seksiseppo. Kaikki se kiva ja inhimillinen, mitä Seppo edustaa. Seppo. Mä taidan aluksi keskittyä vaan talotaikureihin. Takoisit nyt, kun rauta on kuumaa. No sulle virtaa riittää. Hei, mikset sä ite rupes? Seksiseppo. Yrittäjäksi. Minä? Niin. Hei, Ismokin voisi pitää työpaikkansa, kun olisi tuttu osta. Seksiseppo. Joka jatkaisi. Se olisi kyllä loistava tilaisuus. Jos taisi tullut vuosi sitten, niin totta kai, mutta en mä nyt pysty. Asumisjärjestelyt, uusi aviosuhde, asumisjärjestelyt, uusi suhde, Mun elämä on ihan käymistilassa. Minkäs sille sitten? En mä voi ottaa mitään riskejä nyt. Seksiseppo. Seksi. Näin tässä nyt sitten kävi. Ja mä nimenomaan lupasin sulle, että seksi. Kama kun vaan jaksat tehdä. Mikä sut tänne lennätti? Seksi. Nyt olisi tosi tärkeä asia. Selvä. Sähän oot virallinen. Tää on kuule iso juttu. Stellans on saanut seksiseppo yrittäjäsopimuksen. Voi ei. Mitä Sepon nyt käy? Entä sun työpaikka? Siis johtuuko sitä kaikki sitä boikotista? Mä sain idean. Kuunteles. Nyt kun mulla on seksi mallillaan ja vierellä maailman seksinainen, niin mä ajattelin, että mitäs jos mä ostasin Stellansin? Niin, mutta sulla on luottotiedot mennyt. Etä sä vois saada lainaa? En niin. Ja sitä tää mun asia koskeekin. Mä ajattelin, että jos sä voisit myöntää mulle pikkulaina. Pikkulaina, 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 pikkulaina.